me ottaa kylmä pää veden alle tai jotain? On tosi paha. On oikeesti, on ihan sikapaha muuta. Vau. Mä en tunne mun käsiä. Mut miksi käsiä? Mä en tiedä, se pistelee ihan sika... Teknisiä ongelmia. Käy. Moi, mun nimi on Niko ja tervetuloa mun kanavalle ja mun uuden videon pariin. Ja mulla on tänään vieraana täällä. Moi, mä oon Sandra. Ja tänään me tehdään jotain todella jännittävää. Me aiotaan maistaa Turkish pepper. eli Turkish Pepper World Sourest Candies. Mä en oo tiennyt, että se on pepper. Mä oon Joo. aina luullut, että se on pepper. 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 Pippuri. Kahdella peellä. Pepper. Sinne minne pippuri kasvaa. Tää No joo. niin. Mutta siis kerro vähän, mistä sä oot tän saanut ja mikä tän ideana oli. Eli tosiaan mä oon saanut tän mun miesystävältä Samuelilta. Ja hän halusi, että mä kuvaan tämmöisen videon, että maistellaan tulisia karkkeja. Ja mä päätin kysyä mun hyvää ystävää Sandraa mukaan tähän. Ja Sandra sanoi, Why not? Why not? ja sen takia me olemme nyt täällä meidän luonamme kuvaamassa tätä videota. Ja Nikoa jännitti ihan super paljon, Joo. että tää on oikeesti niinku paha. Mutta en tiedä, mähän en siis kestä tulista ollenkaan. Ja siis se, mikä mua tässä jännittää eniten on se, koska täällä on tämmönen lappu, jossa niinku varoitellaan, että miten paha tää juttu on. Tai siis tää testi, koe. Joo. Ja täällä kerrotaan, että niinku ei saa... Ei saa syödä, jos on raskaana. Mm-hmm. Ei saa koskea silmiin tän jälkeen. Älä syö, jos you have a heart-related condition. Joo, äläkä sitten syö, jos oot allerginen pepperille. Ja voi aiheuttaa hikoilua. Niin, hikoillaan. Joo. Joo. Se ehkä mua oikeesti jännittää eniten se, että miten paljon kuolaa voi alkaa valua ärsyttävää äst. Mutta meillä jokaiselle on omat karkit tässä. Näitä on 2 jokaista makua. Ja musta tuntuu, että me aloitetaan maltillisesti. Ja mennään tuosta vihreästä keltaiseen ja sieltä punaiseen mulla äsken muljahti mahassa. Ja siis noi on nytten, vihreä on, Kolmanneksi. joo, niin kun nää 1-5, niin se on 3. Joo. Sitten keltainen on 4. Ja punainen on 5. Vitsikko jännittää. Samalla lailla kuin sälkän laitteessa. Jos me ymmärrettiin oikein, niin tämän tarkoituksena on se, että nämä on siis kaikki kirpeitä, mutta niiden sisällä on todella tulista. Joo. Ja ei muuta kuin varmaan lähdetään maistamaan tätä ekaa makua. Mean Green Pepper. Tehdäänkö me nyt silleen, että... Pepper. Pepper. Have a pepper. Nyt Justin Bieber. New frequencies. Niin tehdäänkö me silleen, että niinku nuola... Ai niin, ja nämä on muuten Fatserin, joo. Joo, ei kaupallinen yhteistyö. Sadly. Et nuolastaan vai kokonaan suuhun? Kokonaan. Kokonaan. Apua. Ja siis mehän mietittiin eka, että tehdäänkö me joku semmonen haaste tähän tai peli, että sitten aina joutuu syömään jonkun. Ja nyt huomasin, että tässä boksissa muuten lukee, että be prepared for a miten sanotaan, sweat bringing, heart rate exhilarating and tingling fun experience you will never forget. Joo, tätä ei unohdeta. Never forget. Okei. Okei. Ollaanko valmiita? Mua jännittää. Kyllä mä luulen, että me ollaan. Joo, lähdetään avaamaan ensimmäistä karkkia. Onks ne kovia? Joo. On, ja tää näyttää ihan myrkyn vihreälle. Mä laitan. Okei. Wow. Tää on vasta eka. Mä en uskalla punasta tätä. Täältä tulee
tulee sisältä. Apua. Imaise. Mun sydän hakkaa. Oikein mua jännittää niin paljon, että mä en tiedä, mä varmaan ahdistun. Okay, Tää on kirpeä ja tulinen samaan aikaan. Onneksi mä en näe mun omaa ilmettä. Nyt lock in oikeesti. Tää alkaa tuu kurkkuun. Mitä jos mä en pysty siihen pahimpaan? Apua. Siis kohtahan me ei saada henkeä. Ei kyllä saa. Onks paha? On siis. Joo, hirveä tulinen. Se tulee kuolaa ainetta inessiiviin. Niin Ota sitä H2O:ta Inessa, mikä se menee. Joo. Syöks mennä loppuun? Joo. Purraanko? Siis tuntuu, tiedätkö, että kielen ne makunystyrät on silleen niinku, jos koiralla on karvat pystyssä, niin silleen... Jep. Tästä tuu myös kitalkee. Tuntuu, että aukee. Olen päättää. N-Y-T. Nyt. Ei tullut pahempi enää. Ei. Mut siis jännä, että tulista ja kirpe niinku on sama aikaan se tunne. Jep. Koska kirpeys aiheuttaa sen erityksen just, mut sit tulisuus polttaa, niin tää on ihan hullu. Kyllä mä niinku nyt jotain tunnen. Apua. Sä et ollutkaan tunteeton. Entähän? Siis nielasu sattuu. Jep. Voitteko te skipata sen keskimmäisen ja antaa sen meille? Ja te otatte Voidaan. suoraan vahvimman. Voitteko te ottaa sen vahvimman? Ei, kun me otetaan se keskimmäinen. Välikommentti täältä tuotannolta. Kats. No nyt te tuutte meidän kaa. Ei me tulla Kun pitää. mä haluan nähdä, kun Niko pyyhkii, niinku täältä tulee paperi. Mitä sä oot? Saat vähän. Joo, mutta älkää pyyhkikö silmiä, niin muistakaa se. Siis tulee kuuma. Onks mun kieli punainen? Ei se näyttää turvanneelle. Oikeesti. Ei. Mä en tiedä pystynkö siihen vikaa. Sun on pakko pystyä. Mä valitan loppuillan mun kieltä. Ei saittaa. Voidaanko eka googlaa, mitkä auttaa niinku tulisen ruuan niinku helpotukseen? Maito. Musta tuntuu vähän, että mua pyörittää. Hengitä. Maitotuotteet kuten jogurtti, maito tai smetana, jotka sisältää... Smetana? Kyllä. No thank you. I'm not going to eat smetana. Kyllä te otatte sit nää keltaiset. Jos te haluatte noin kieltaiset syö, niin... Me syötiin nyt noin ekat. Joo. Nää, mitkä oli siis ykköset, vitosen, kolmoset ja polttelee suuta ihan sikana. Jep, tosi paljon. Nielasu sattuu. Mut siis siinä sekoittuu sen kirpeyden ja tulisuuden niin kun ne tunteet. Et erittyy ihan sikana sitä nestettä, mut sit se polte sattuu. Joo, kyllä. Tuntuu, että kieli on niinku turvoksissa. Ja nyt tuotannollisista syistä meidän tästä kuvaus niin kun resursseista annetaan palkkio kameramiehille ja tuotannolle. Eli tätä reaktioa ette valitettavasti näe, mutta miten sitten tää? Me mennään siis, itse asiassa skipataan tuo keskivaihe, mennään suorimpaan, niinku suoraan tulisimpaan, Joo. pahimpaan. Suoraan syvään päätyy. Joo, toi eka, se mulla tulee vähän kylmiä väreitä koko ajan tosta ekasta edelleen. Se tuntuu täällä. Mä en tiedä siis, en tiedä jos tää, en mä tiedä. Maha ei kestä. Kyllä se kestää. Oha siinä. Okei, mä juon hörpyn vettä. Mä en tiedä, jotkut on sanonut, että se vaan pahentaa. Niin on muuten. No, mä avaan ne tuotteen. Mä en pidä tästä miltään näyttää. En mäkään, toi siis näyttää niinku suoraan chililtä. Okei, tuotanto laittaa suuhun. Tuotanto ja syö täällä, oh my girl. Mä haluan katsoa... Etä laita. Mä katson Onks se mun sun suus? sykkeet. Mä katson mun sykkeet. No ees paha 73, mutta toki mun Okei. leposyke on 50 about. Joo. Niin kyllä tää on vähän niinku sykkeet. Okei, siellä kipristellään ilmettä. Musta tuntuu, että tulee siis afta suuhun. Okei, me syödään. otetaan nää nyt. Okei. Cheers. Ja Cheers. kiva oli tuntee. Samoin.
tulinen. Ihan hiton tulinen. Oh! Mä en pysty jatkaa. Mun on pakko siis ottaa pois tää. Wow! Mm-mm. Mm-mm. Oh! Au. Oi, että tää paska kirvelee! Ai, tää paska kirvelee ihan sikana muuta. Hengitä. Miten sä pystyt? On mun sormenpäät. Niko! Tää kirvelee ensin kun mun sormenpäät tuntuu paskalta. Ai Haakali, mäkin tarviin paperia. Kiitos. Paperia. Myös sekä ette koske silmiin. Pestään kädet seuraavaksi ennen kuin koskette mihinkään. Siis mulla pistelee joka paikassa. Koet kyyneliä Nikolta. Oliko se keskimmäinen paha? Ei noin paha. Oikeesti hyvä, toinen iljettävä. Niin nyt täytyy niinku... Voitko nyt juontaa itseäsi ulos? Mun on pakko lopettaa tää video. Eikö oo paha? On ihan super paha. Mä en näe mitään. Siis en mä tiedä mikä on ikinä sattunut näin paljon. Kiitos kun katsoitte tän videon. Älkää ostako. Älkää ostako, mä en tunne mun käsiä. Mä en tunne mitään tällä hetkellä, mun täytyy vaan hengittää. Yök. Ei jatkoa. Hei, Sulla. nähdään joskus nyt mun kieltä. toisten videoiden parissa. Kiitti kun katsoitte. Älkää tosiaan testatko kotona. Moi moi! Mä ottaa kylmä pää veden alle tai jotain. On tosi paha. On oikeesti, on ihan sikapaha muuten. Vau. Mä en tunne mun käsiä. Mut miksi Eikö? käsiä? Mä en tiedä, se pistelee ihan sika